1806-1803 Sohkeli, Hynynen ja Luoto, siinä oli tuota kolme lippua, mutta se silkäpohjattu ja sitten Hynynen on nimenomaan kakkospaikalla. Onko Sohkeli, kun siinä oli kärjessä? Eikö 108? Vai kuka? Joo, Arvo on kärjessä ja sitten on tuota Hynynen kakkospaikalla. Ja sitten Sohkeli tosiaan kolmospaikalla. Ja tietysti tuolla tärkeänä tekee vielä enemmän seuraa, koska sieltähän ne nousijat sinne A-finaaliin tulevat. Ja katsotaan tilannetta. Tämä on siinä mielessä helpompaa aina seurata, kun saa vaan suoraan ratalinjaa seurata. Täältä Luoto edelleen kärjessä, Hynynen kakkosena, Sohkeli kolmantena. Sitten on Silman neljäntenä ja Kovin ylittää sieltä sitten, jos joku ajaa tuota autoa enemmän. Matin lisäksi niin täällä vielä siihen. On tuota... Me ollaan kyytipoikia tässä hommassa. Ai kukaan sä nyt kannustat, Sohkeli vai? Ja sitä sä nyt kaataa. Hei, mitä? Kärkissä tulee nyt sitten Hynynen sieltä. Hynynen on ottanut kärkipaikan. Selika tulee lähtee vikalle kierrokselle ensimmäisenä täältä. Näin menee. Kärjessä 108 numerolla Luoto kakkosena, mutta nyt 12 numeroa sitten menee Sohkeli väkisin kakkospaikalle. Ei auttanut Luodon painaa siinä ja yrittää estää, vaan tuleeko nyt sitten uudestaan sieltä ulkokautta. Se on yleensä se, ei vaan kertakaan, se ei toimi, niin se ei toimi. Ja näin Sohkeli nousee kakkospaikalle ja nouseeko sitä? Ei, kyllä Luoto taistelee vielä itsensä kolmospaikalla, mutta nyt on siinä mahdollisuus vielä Silmanenmäkin mennä kolmospaikalle. Pystyykö sen tekemään siellä, niin menee ja tiedä, mutta viimeisellä kierroksella on.